SK Tuote Oy on Suomen johtava kiinnitys- ja erikoiskattotarvikkeita valmistava yritys. Yrityksen tuoteperheet ovat Vilpe ja SK Fastening. Vilpe käsittää laajan valikoiman ilmanvaihdon poisto- ja tuuletusputkia, huippuimureita ja muita kattoläpivientejä sekä jyrkille että loiville katoille. Vilpe-ilmanvaihtotuotteet ovat ratkaisu talon raikkaan sisäilman ja terveiden rakenteiden saavuttamiseksi. Valikoimaan kuuluu myös muita katon lisätarvikkeita, kuten tiivisteitä, kattoluukkuja, kattokaivoja ja antenniläpivientejä. Vilpe-perheessä on omat tuotteensa kaikille eri katoille, ja tuotteet sopivat niin pien- kuin kerrostaloihin ja muihin suurempiin rakennuksiin. Kaikki Vilpe-läpiviennit ja putket on valmistettu polypropeenimuovista, joka takaa parhaan laadun ja kestävyyden myös vaativissa ilmastoissa. SK Fastening tuoteperhe sisältää laajan valikoiman erilaisia kiinnikkeitä niin isoihin rakennuksiin kuin pientaloihin. SK Tuote Oy perustettiin vuonna 1975 ja se on tänä päivänä kattorakentamisen edelläkävijä Euroopassa. Yrityksen pääkonttori ja tuotanto sijaitsevat Mustasaaressa, Vaasan kupeessa, missä on nykyaikaista teollisuustilaa 16 000 neliömetriä ja 110 000 kuutiometriä. Yritys työllistää noin 80 henkilöä. SK Tuote panostaa voimakkaasti kansainvälisyyteen. Tänä päivänä yrityksen tuotteita myydäänkin jo 30 maassa. Venäjällä SK Tuotteella on oma sivuliikkeensä varastoineen. SK Tuote Oy investoi tuotekehittelyyn vuosittain 10–20% liikevaihdostaan. Kansainvälisyys huomioidaan tuotesuunnittelussa ja tuotteita mukautetaan eri markkinoiden vaatimuksia vastaaviksi. SK Tuote kehittää jatkuvasti uusia ja parantaa olemassa olevia tuotteitaan vastaamaan yhä paremmin asiakkaidensa toiveita ja kehittyvän rakentamisen vaatimuksia.